I defy your defiance. It's all lies in alliance. I've been damaged, lived in ruin. Cause I'm broken, flawed, and human. Soutupainotteinen reeni, mikä viimeisteltiin loppuun, ei tullut kaikkia. Tehtiin vielä Timolle ylätaljaa semmoisella Stefan Havlikin tyylisellä. Ja en nyt ole varma tässä, en ole editoinut, että mahtuiko tuon biisiin vielä toi meidän kulmasoutu käsipainoilla. Joo. Jos mahtui, niin siinä näette, mitä tehtiin, mutta jos ei mahtunut, niin näytetään joskus toista sitten. Se oli vähän erilainen kuin normaali kulmasoutu. Mä en tiedä, näkyykö se siinä videolla niin tarkasti, mutta se liikerata oli vähän semmonen, miten se nyt sanois, keinumainen. Hiihtomainen, joo. Eli vedetään niinku Kirvesniemi pääkenossa tuolla. Miten noin yleisesti soudut, tehtiin ilkeitä pudotuksia siinä, aika roisilla pudotuksilla mentiin, mutta kutosnousut kumpaankin ja sitten tiputus, niin
Menikö hauikset tai muut? Ei mennyt. Mä oon tottunut tekemään itse noita pudotussoutuja aika paljonkin ja raskaita. Niin se on, mä oon saanut sen hyvin sille, että mä saan sitä selällä. Ei anteeksi hauikselle, että pysty pitämään sen selällä. Mutta tosi jännä juttu oli toi pullover raskaalle kuormalle, mitä mä en ikin tottunut tekemään. Ja sitten se ylätaljan variaatio, tai sitten se ei ole normaali ylätalja, vaan niinku ristikkästaljasta vedettiin ylätaljasta, niin tota... Se oli jännä siinä vielä, kun tekin sen supersarja, niin mä huomasin, että okei, nyt tuli paine. Ja sit sieltä vaan täyttymään ne latsimassa. Mitä hittoa, tää paine vaan lisääntyi vaikka sarjan loppuun. Et se oli sellainen niinku... Niin kuin mä sanoin varmaan minuutin näin, että nyt tuli hyvä paine, nyt tuli hyvä paine. Niin mä huomasin, että se kädet ei minun alas enää, että ne jäi tähän, vaan jos kävelee tälleen lesomaisesti tuolla salilla, että mitä vittua, miksi käsi ei mene enää alas. Että se oli niinku ihan uusi juttu. Mulla ei ikinä varmaan latsit saanut noin tommosen niinku oudon tavallaan paineen. Se tuntuu erilaisena. Kyllä se nyt tuntuu vieläkin siellä, että tää tuntuu varmasti huomenna. Joo, ja pulloveri on hyvin aliarvostettu liike, että tehdään yleensä liian pienillä. Joo. Mun mielestä, että kyllä kannattaa pulloveri antaa kuormaa, jos se latsi on kuitenkin se on vahva, iso lihas, niin joo, kannattaa hyödyntää sitä voimaa ja tehdä oikeasti kuormalla sitä. Mä en ole ikinä tehnyt sitä raskaa, mä olen aina tehnyt 20 toista. Joo, ja koita joskus, kun teet niin eri kahvoilla vielä, köysillä ja... Ja tosiaankin mitä lähemmäs kädet menee, sitä vahvempi se on, eli köydet kädet yhdessä on tosi vahva jo. Joo. Niin iso kuormaa vaan, koska se on pitkä liikerata, mitä latsi tekee. Joo. Niin jos siihen saadaan kuormaa, niin kyllä se oikeasti ajaa sinne hyvin verta ja painetta. Joo. Mut hei, sulla alkaa valmennuksen kohta ja joo, mun pitää tehdä, että tää oli tämmönen todella pikainen video. Tässä ei mennyt kuin alle 10 minuuttia, mutta mä oon vähän päättänyt tehdä erilaisia videoita. Joo, teille jää vähän niinku tähän, ei makea mahan täydeltä, että joutte ottaa seuraavaan kertaan. Niin. Ensi kerralla Timon kanssa keksitään taas jotakin muuta reenataan, niin joo, nyt tällä kertaa tällä ei. Monesko, onks mä Vatasen tuuraaja numero? 11. Joo, mulla on semmoinen videosarja on Snapchatissa, Vatasen tuuraaja, et semmoinen numero. Pääsinkö mäkin siihen? Kyllä. Jokaista mä en kyllä muistan aina kuvata, mutta mä muistin ne numerot kyllä, että 11 okay, eni vierailevaa tähteä mulla on ollut. Että... Ei mitään, Vatanen tulee takaisin sunnuntaina, niin joo, me palataan sitten myöhemmin, kun Vatsku ehkä kolmisteen tehdään, tai sitten tehdään me kaksin taas joku reeni tuossa noin. Niin... Ja tuu joskus Helsinkiin, niin veivataan Majorossa. Joo, pitää tulla. Kyllä. Siellä on varsinkin selälle, niin saatais tehtyä toi SST-reeni vipukoneella hammereilla kaikilla. Se tykkäisit siitä. Se on mukava. Siinä oikeesti tulee hyvä. Katuun meijäksi käymään joskus. Se vaan kestää helvetin kauan, että varaat sen 1,5 tuntia ainakin siihen reeniin, mutta sillä saa oikeesti todella hyvin tuo keskiselkä iskettyä. Se on kuluttava reeni, mutta dietille sopii erittäin hyvin. No niin, hyvä. Toista homma. Kiitoksia Timo tästä. Palataan sitten.